Messu. Näyttelyt. Tuoteesittelyt. VIP-tilaisuudet. Koulutus. Luento. Ja promootiotapahtumat. Muunneltavat tilat ja hyvä palvelu ovat PR Trailersin rekan suosion salaisuus. Hyvä palvelu on meillä sitä, että osallistumme kaikkeen toimintaan, suunnittelusta toteutukseen. PR Trailers vuokraa monikäyttöistä rekkaa kaikenlaisiin asiakastilaisuuksiin. Vaihdettavilla kalusteilla ja teippauksilla rekasta luodaan aina asiakkaan näköinen esittelytila, luentosali, neuvottelutila tai juhlahuoneisto. Levitettävä tuoteesittelyrekka edustaa suunnittelultaan uutta väljää tilankäyttöä ja ajattelua. Rekassa on käytössä nykyaikaisinta tekniikkaa ja tilaa lisäsiiven kanssa jopa 56 neliömetriä. Lisätilaa järjestyy vielä telttakatokseen ja kattoterassille. Näyttävä rekka on monipuolisesti varusteltu ja sen muunneltavissa olevat tilat voidaan helposti ja nopeasti siirtää sinne, missä niitä tarvitaan. Monesti yrityksen hankinnoista vastaavat henkilöt ovat niin kiireisiä, etteivät oikein ehdi tutustua alan uutuuksiin. Miltä kuulostaa tuoteesittely paikan päällä asiakkaiden luona? Kun tuoteesittelyrekka ajaa työpaikan pihaan, tuotteita pääsee tutkimaan helposti ja saa aina yksilöllistä palvelua. Tuoteesittelyrekka on odotettu vieras. Rekan kuljettaja huolehtii tekniikan toimivuudesta kiertueella ja tapahtuman aikana. Tilaisuuksiin järjestetään tarvittaessa myös muuta henkilökuntaa, esimerkiksi edustavia ja ammattitaitoisia PR-emäntiä tai juontajia. Huolehdimme myös ruoka- ja juomatarjoiluista. Keksi itse tapahtuma. Me toteutamme sen.